Emonga Static. Elikkä Pikachun uudelleen lämmittely, joka on nopea ja perseestä. Joo, hassu sinänsä, että ja tulee kaksi oravaa peräkkäin, jotka on sähköpokemoneja ja niillä on keltaiset posket. Joo, elikkä tää on ihan samannäköinen kuin Pachirisu. Paitsi eri värimaailma kuitenkin. Joo. Mitäs tää sun sanoo? Hyvä. No mä sanon oikeastaan jo äsken. Hyvä speedi. Piste. Kim olisi toivonut jotain Zapdosin korviketta, mutta ei näköjään tuu. Ei herru. Pitäisikö meidän taas mennä eteenpäin? Mennään eteenpäin ja nyt mulla on oikeastaan sanomiin tähän, kun tossa näkyy toi 94 ja 95. Niin kelaappa, nyt tota niin, vaikka tää video näyttää nyt sit sekavaa, mut kelaappa kohtaan 122 ja 123. Näin. Nopeasti tässä ja mene sit takasin. Niin siis, eikö näytäkin, että nämä muodot on sekasin? Ootas. Nimittäin tämä Chobomaki numero 122. Tää on tällainen hopee, ja tää näyttää tämmöset ritarikypärää ihan vähän. Mennäänpä sinne ylemmäs. Mikä sen numero oli? Niin se on ihan sama. Siis se oli, en mä enää muista. Oota, vedetään alle. Siis 94 ja 95. Joo. Eikö tämä Kaburumo, tää 94, tää on sininen. Ja niin on se toinen muoto siellä toisessa päässä. Tää on totta. Et mun mielestä tää on väärin nää tyy. Et onkohan annettu tänne nettiin väärin? En tiedä, mut tiedätkö mitä? Jos sä mietit, miten kehittyy, tai siis Caterpie kehittyy Metapodiksi ja sitä kautta Butterfreeks. Sit sä vertaat Venomottiin ja, tai otat siihen Venonatin ja Venomotin. Niin jos sä vaihtaisit Venomotin ja tän Butterfreen paikkaa, niin se olisi paljon loogisempi värimaailma. Niin no. Tässä on voinut tapahtua samalla tapaa samanlainen. Niin, mutta toi on niin outo, että molemmat on bugia. Ja sitten se toinen on semmonen hopeinen ja siinä on sama väriteema. Ja se on tollaan samanlainen koukero siinä armorissa. Niin toi on tosi outoa. Pekkaan, että saattaa olla väärin. Joo, mut paitsi kuitenkin näillä katsotaan nyt eteenpäin. Punainen pää. Mut siis, mä en ite diggaa näistä. Mä tykkään tän tästä tokasta muodosta. Tää on tämmönen ritari. Mä mun mielestä on hauskan näkönen. Jotain. Mä en taas ite digga, mä en niinku silleen löydä mitään. Ootsä huomannut muuten, että täällä kuitenkin on sinistä tossa ja keltaista vatsaa? Joo, kyllä mä silti niin menisin ehkä sanoa, että nää on väärin. Mutta ei sillä oikeastaan mitään väliä, että mikä ei se eka muoto ikään ratkaisee. Jep. Siis mä en erityisemmin tikkaa näistä. Tää on vähän, mulla tulee jostain syystä muuten tosta päästä mieleen Toxic Rock. Jos no joo, ehkä pari vähän. Se on häiritsevää, kun mä just näen jotain vanhoja spriteja näistä. Joo. Mut jos miettii tot vielä, niin tuo on tommoinen ritariviritelmä, joka on sinänsä aika uusi juttu. Mm. Tai siis en sit ollut ennen. Ja toi tyyppiyhdistelmä on siisti. Joo. Ja nyt sillä on hyvät statit. Joo. Että ei se nyt Fortressia silleen voita, mut kyllä toi saattaa olla tyyliä. Ei se pidäskään. Ei pidäskään ihan. Ei se pidäkään. Mut siis semmonen todennäköisesti tehokas tankki tulee olemaan. Jees. Sitten seuraava. Joo, mä valitettavasti, mä en tykkää näistä. Mä en tykkää ajatuksesta. Mä oon aina ajatellut niin, että Voltorbi on niinku antanut sen inspiraation, että on tullut pokepallo ulkomaannäköisesti. Mut sit minkä takia sitten jossain muualla maassa pitää olla sama kuvio jossain sienessä. Musta on niinku erittäin typerää. Okei, se on kiva niinku ajatella, että niinku joo, nyt tuli taas tämmönen, joka referaa tähän vanhaan juttuun, että tätä voi vähän niinku vertailla myös Voltorbiin ja niin edelleen, mut silti ne on niin erilaisia. Mut oikeesti jotain ei voi olla näin niinku henkeviä sattumajuttuja. Ei voi. Mun mielestä on taas tosi hauska näköinen, että jos ton ajattelis, että tolla olisi tyyli vaikka joku ihan normaali. Että jos tuo vaikka olisi pelkkä punainen toi. Totta. Niin se olisi tylsä. Se olisi tylsä, mutta silti mä niinku, ehkä mä oon liian totuutta havitteleva, mut siis mun mielestä tää ei oo niinku totta. Että Pokemon maailmassa kaksi Pokemonia on. Mä tykkään niiden noista. Ja sitten
On toi ihan jees statitkin, ja FS-spore nyt on aina hyvä, mutta tuo tyyppi ei oo nyt mikään ihmeellinen. Mut sieni on hauska. Ja täällä on oikeastaan pelkästään hyvä tää HP. Eikö toi ollut sellainen Pokemon, että joskus kun sä etit pokepallo jostain metästä, niin se saattaa olla, tai siis klikkaat, aha, tuo saattaa olla joku potion, mutta sieltä saattaakin tulla toi. En tiedä, voi muuten olla, että se saattaa olla. Mä muun Pokebeachista ihan vähän se. Okei, se voi olla. Ei kyllä haittaa. Ei haittaa yhtään. Mutta tota, silti mä en, niinku, mä en vaan osaa ajatella silleen kuitenkaan. Mä tykkään tosta, mutta ei muuten silleen. Mä oon liian totu, en minä tiiä. Mut arvoa mikä mua harmittaa, eiku eihän ärsytä eikä... Ärsyttää oma mieli taas. Mä yhdistän tän ekan muodon Spoinkkiin. No on se kyllä vähän saman malli. Niinpä, että tota... Ei silleen taas kauheet kun ne on rip-offannut taas vanhoja Pokemoneja vaan siis. Toi on jännä. Mut seuraavaksi... Mennään eteenpäin. Jännä tyyppiyhdistelmä havaittavissa. Joo, tää on mun unelmien täyttymys tavallaan. Et saatais vihdoinkin kaikkiin tyyppeihin Water Pokemon. Ai et. Eikö se nyt oo kaikis? On. Tää on puuttunut ja mä oon toivonut tätä. Mutta tota, ei tää nyt mikään erityinen taaskaan oo, mut siis... Mun mielestä on hauskan näköinen. Että tota niin, tosiaan on mitään sanomista. Että toi on outo, et ekaan se on tommonen niinku vähän mustekalan tyylinen ja pieni tommon pää. Itse pää yhtäkkiä pullistuu, että tulee kruunu. Et mitä ihmettä. Ja toi. Näyttää muuten ihan mielettömän isolta viiksiltä. Totta. Siis ja sitten silloin joku uusi ability. Joo, jota ei oo tiedetty vielä. Tuo kuulostaa hyvin vaan paljon jotain Baton Passin tyyliseltä. Ei Baton Passin, mutta mikä tää on tää Destiny Bondin. Totta muuta. Tai sitten... Että saattaa vielä jollain tavalla mennessään. Tai sitten saattaa olla ihan muuta. Joo, toi on muuten hyvä idea. Siis tosiaankin mä uskon, että no, nää statit ei silleen mitään vaikuta, paitsi että se on hyvä spesiaalissa. Mutta tota... Yes. Silleen, että... Mä veikkaan, että tää ja movesetti tulee vaikuttaa aika paljon tähän käyttöön. Mä voisin nähdä ton, että jotenkin, että se osaa jotain recoveria tälleen, että se Joo. kestää vähän paremmin. Joo, siis tota, mä uskon samaa. Ja siis... Vähän pikkasen niinku Tentacruelia ja sit jotain Ghost-tyyppejä yhdistellen. Joo. Sit se olisi siihen. Pitäisikö taas jatkaa? Mennään eteenpäin, joo. Mamman boh! Täällä on tää... Joku kaikki luuli, että toi on Luvdiskin toinen muoto, mutta tota niin Ishoon, eli Vitosgeneer, ei tuu ollenkaan muotoi muille Pokemoneille. Joo. Ja se meinaa, että toi on ihmeellinen. Toi on ihmeellinen. Mä olisin toivonut ja sitä itekin. Varmaan maailman isoin ätäkki. Eikö ätäkki kuin tää HP? Ei ätäkki. Ei oo, koska Blizzil on täydet, mitä voi olla. Siis... Paljon Blizzil on verran tähän. Olisiko paljon 255? Oota mä katon nyt. Okei, sit. Ja siis onhan noit 65. Varmist. 255. Joo, mut ihan mieletön toi on kuitenkin. Mieletön. Mut siis tota, ei mitkään erityisen hyvät muuten. En usko, että tätä tullaan käyttää kovin paljon. Tää siis pitää koittaa. Voitat toi meidän hakupalkki pois tuolta alhaalta, se peittää kuvaa. Oiko? Sä oot hakenut 122. Ihan hirveä. Mut joo, mä en ite diikkaa tästä yhtään. Se on vesipokemon, että jääkin. Niin, tää on vesipokemon, mä tykkään vesipokemonista, mutta tota... En mä nyt digga silleen, että... Mulla oli semmonen fiilinki, että pakko käyttää jossain tommosessa stall-tyyppisessä... Tota, Raindance-jutus, mut... Vaporeon tulee oppimaan Hydrationin tos Dreamworldista, mikä onkaan, niin... Niin Vaporeon vaan korvaa tän, vaikka tää on just tullut. Se korvaa sen. Kehitetään Special Defense, jota on niin huono, että varmaan Joo. joku... Shockwavekin vietän yhdestä. Niin. Paitsi että täällä on tosi hyvä toi HP. Se on harmillista, yes. kun on näin monta tekijää, niin ei oo ihan varma, että kuinka hyvin se tekee. Kun siis Vaporeon, joka ei oo mitään maailman parhaimpia, mutta silti se kestää hyvin. Siis jatketaanko taas? Eteenpäin. Joo. Tää tulee tämmönen ruottihämähäkki. Ruottihämähäkki, mut mä tykkään, vaikka mä oon yleensä semmonen kahden, että siitä sait ruotsia. Niin edelleen, semmonen perussuomalainen.
Mä tykkään näistä tosi paljon. No ehkä kivoimmat sähkötyypit siis pitkästä aikaa. Paitsi Electivire on tosi kiva. Joo, ja niin, jos vertaa vaikka Ariadoksen kanssa, niin on tää paljon hauskemman näköinen. Oh. Ai niin, sä pelkät hämähäkkejä ja sä kerrot, että sä tykkäät. Hui, hui kauhean. Ei siis joo. Eli toi on, toi on hienon näköinen. Niin ja se on jotain uutta. Että jos täällä on joku uusi ability, tää on uusi tyyppi yhdistelmä, ja tää on special attackeri. Aivan, kato joo. Ja nopee. Joo. Että mitäs tässä sanois? Bugbasi, no en mä usko, että toi kyllä paljon sirittelee. Mut siis... En tiiä. Sitten jos toi anxiety... Tuli mielipiteet siinä jo. Mä tykkään tosi paljon itekin. Mä pelästyin, kun mä näin sen, jos näkyy kaikki niin sanottuja mustia lampaita silloin joskus kauan aikaa sitten ja näin tän takapäin. Toivoisin, että se olisi oikeesti hyvä, mutta tää oli hyvä. Tästä ei saanut mitään selvää, mutta siis oli semmonen yksi tappelu 3-3. Joo, se oli screenshotti, jossa toi näkyi tosi huonosti. Niin mä pelkäsin tän puolesta, mutta tää oli tosi hyvä. Hyvä tällainen uutinen. Jees. Sitten tulee hirveästi tämmöset metallipainotteista. Joo. Mä tämän niin tykkään näistä liikaa tulevista kaikista. Toi Grass Steel, toi köntti, joo, on tosi siisti. Mun mielestä toi, sen toinen muoto, on siistivi kuin Magnetson. Okei. Okay. Mä en ite ehkä digga niin paljon. Mulla tulee Pineco mieleen tosta ekasta muoto. Mutta mä muistan, kun mä pienenä piirtelin just aika paljon kaikki omiin. Mulla oli joku ton tapanen joskus. Että silleen joo, no, tosi tuttu. Siis toi on... Joo, siis toi näyttää tutuus, mut se on uusi. Niin, ja siis se on... Mun mielestä se olisi kiva löytää tommonen jostain in-game-metsästä. Joo, siis no mä ainakin tykkään tosi paljon, jos noita löytyy sieltä metästä. Grass Steel, jotain siistii. Hit täällä on hyvä attacki, defense ja special defense. Ja täällä on uusi ability, joka todennäköisesti on saman tyylin kuin Rough Skin, niin... Joo. Iron Barbs. Niin kuin näette, niin siellä on tommosia piikkejä. Tässä meidän taas jatkaa. Joo. Tää on outo yllätys, tää kiari. Joo, mutta ihan looginen periaatteessa. Joo, siis jengi odotti, että tuohon tulee vaan kolmas ratas lisää, mutta ihan siihen tulikin. Mutta vähän eri tavalla. Joo. Mut eniten minun ihmetyttää se, että toi eka muoto pysyy tässä koko ton kehityskaaren mukana tossa. Ja se ihmettelee, mitä käy, kun tohon ilmestyy lisää tot rojua. Mut samaan aikaan pitää muistaa, että porukat ajattelee, että siihen tulee vaan kolmas niinku kombe-tyyliin. Muistakaa, että se ei olisi ikinä pystynyt enää pyöriä silloin. Ei niin. Jos ne olisi ollut ihan kiinni, siis. Joo. Mut siis, ei mulla silleen... Tää oli sinänsä positiivinen yllätys, joo. Siis toi on erikoja, täytyy odottaa vielä, että sieltä selvii se official artti, missä näkyy kunnolla, että mitä tuolla oikeesti on. Kun tuolla näkyy jotain punastakin ja jotain. Joo, siis se on hammasratas toiseen suuntaan. Okei. Okay. Ainakin mitä mä näen tosta. Ja jos on 4 ratasta ja tommoinen lautanen niillä. Joo, jos ei nyt saa mitenkään selvää. Se on erikoja tai uutta. Aivan, toi hammasratas varmaan, toi punainen hammasratas varmaan pyörittää piikki... Lauta. Niin, piikkilautasta. Varmaan. Joo, mutta Sitten noi abilityt, täytyy toivoa, että niille tehdään samanlainen uudistus kuin Sturdylle, että niistä tulee hyviä. Plus ja miinus on yhtä kuin, että niille ei ole ability ollenkaan. Niin. Ja täällä on ihan jeestatit. Joo, nopee, kestäväkin. Ja attackia löytää. Jees. Mä olisin itse arvannut, että toi olisi... Tai periaatteessa olisi luullut, että toi on special attackeri. Jos se olisi ollut sähkötyyppi. Mutta esimerkiksi se Gear Saucerikin, mikä on se sen joku oma erikoisisku. Että siinä ilmestyy ne kaksi tollaista... Mitä noin nyt on? Ratta. Että ne rupee murskaa sit vastustajaa. Ja kyllähän se nyt fyysiin on. Jep. Ja mutta toi on jännä. Harmi vaan, että se pystyy... Gyro-baalil tai mikä onkaan, niin vetää kovaa. Joku tossa tulee nopee. Se on vielä yllättävää. Mut tietysti jos nuo rattaat vetää helvetin kyytiin, niin kai se nyt on nopee. Ootas hetkonen, mun on pakko katsoa taas yksi.